Mä piti siis paistaa tytölle makkarat jossain, ei kertonut missä, mutta me lähdetään nyt etsiä. Ei pala. Ei ne tästä, tää on niin yksinäinen kanto, että hei. Ei se lähde mihinkään. Kling! Ei tarvitse 2 minuuttia ja pääs tehoja. Kukaan ei huomaa mitään. Onko sinä grilli vastassa? Tuossa on grilli ja kombi. Stop, tuossa on Express. Kolme minsaa ja erittäin jees. Pistetään vähän nokea tuosta puusta. Joo, vähän pyörittelet niitä siellä paperissa. 3, 2, 1. Kaunis ääni. Kaunis ääni. Täydellistä kärkkäriä. No niin, tyttäret! Täällä löytyy kärkkäriä. Me ei oltu ihan varmoja niistä uunin luukuasetuksista. Olisiko niitä pitänyt avata? Ei. Ne vaan, mistä te paatte ne makkarat sinne. No niin hei, joo. Täältä tuli nyt hiilos jo tuonne mansikoihin, että ne on rillattuja mansikoita. No niin, kelle oli sinappi käsi ylös? Sullakin oli sinapilla. Varokaa, että ne menee rikki. Loistavaa, että oli tommonen mahdollisuus, että oli kerrankin luonnontulimilla pistää. Niinpä, oli mukava pyöräytää. Ja mikä oli arvosana anniskelulle? 10/10. 10/10. Mikä oli kohokohta, oliko se makkara, juoma makkara. Vai? Makkara.